Joka oli se ehdottomasti hyvä fiilis loppujen lopuksi, kun säilyttiin. Että se oli tavoitteena. Kun sinne meni, niin tiesi, että ei varmasti tule kaudesta helppoa, että oli vähän joukkueen rakennus kesken ja muuta. Itellä jäi myös omasta touhusta tosi hyvä fiilis, että toki jalka operoitiin toisen kerran nyt ja siitä on päästy yli, että se on nyt vihdoin täysin kondiksessa ja tuli kuitenkin pelattua tosi paljon ja pelattua tosi hyvinkin omalta osalta ja joukkueen tietysti kun säilyttiin, niin käytiin sitten vähän juhlistamassa, niin nyt on tietysti edelleen hyvä fiilis siitä. Totta kai oli haasteitakin kaudella, niin kuin aina kun on putoamiskamppailussa mukana, mutta päästiin tavoitteeseen, niin sehän siinä on päässyt. No ihan surkeilla fiiliksillä, että loma menee pilalle ja ei tietenkään. Totta kai se on aina kunnia ja ilo olla täällä ja ollut vähän ikäväkin ja jotain kavereita täällä oikeastaan tosi monia. Broidikin nähnyt viimeksi aika kauan sitten, niin kiva. Täällä aina näkee siitäkin. Uusi projekti alkaa, kun alkaa Nations League lohkovaihe. Tai uusi projekti, samaa projektia, mutta uusi kilpailu alkaa. Niin todella odottavaisia ja iloisin mielin lähtee tähän uuteen haasteeseen. Ja tavoitteet pitää aina asettu korkealle mun mielestä. Ja kyllä me ollaan asettu yhteinen semmoinen, että lohkovoitto on tavoitteena. Kaikki muut tulokset on pienimuotoisia pettymyksiä. Et kyllä me halutaan menestyä joukkueen ja tavoitteet pitää olla kovat. Ja sen takia asetettiin tämmöinen tavoite. I think started off quite well. Didn't end so well in terms of the league. Second place, not something we're looking at. But you know, all in all, we got a cup finally that we've been waiting to win for a little while now. And yeah, you know, the European run was special for everyone involved in the club. So yeah, you know, we can take some positives from this season. I feel like every manager that comes in wants to implement their own style, and he came in and he did, and I feel like he helped us, and in different ways. Every manager has their own qualities, and he definitely put a stamp on his own style. I played a little bit deeper before, and then I played a little bit higher under the new manager now. So yeah, it's been a bit different, but nothing I can't really adapt to. It's going to be a hectic schedule. It's going to be tough, you know. You've got three different kind of opponents, and we're all looking forward to the different games, and should be good.